Mutta pyydetään siunausta tälle tilaisuudelle. Kiitos Herra, että siunaat meitä ja puhut Pyhän Henkesi kautta meille. Herra, me janoamme ja odotamme Herra sun kosketusta ja Herra, sä näet sen kaipauksen ja janon. Ja mikä ihan niitä, se on sun henkeä synnyttämään ja tahdot sanoa, jolla on jano, niin kulkoon Herra. Halleluja. Ja sinun luokses on kiva tulla Herra. Tu tuntee, että on niin tyhjä. Astia on tyhjä ja kun astia on tyhjä, niin sinä täytät Herra. Halleluja. Kiitos, että lisää enempi janoa sinun puoleesi Herra tänä aikana. Nimessäsi, aamen. Mä oon jossakin yhteydessä sanonut, että kun Herra täyttää Pyhällä Hengellä, niin se jättää vähän kipon vajaaksi. Ja kun Herra jättää sen vähän vajaaksi, niin tulee semmoinen, että mä haluan lisää. Ja semmoinen odotus, että tulisi täällä, että Herra, mä haluan lisää kohdata sinua ja tulla lähelle. Lähelle ja tuntea semmoista puhdistavaa ja mikä luo uutta. Herra luo uutta, ennen kuin se puhkee taimelle, niin me saamme havaita ja todeta se, että Herra on hyvä uusi luomus Kristuksessa. Se ei jäänyt kesken se luomistyö, vaan hän luo uutta tämäkin päivänä. Joku saattaa ajatella, että se vanha ihminen menehtyy, mutta sisäinen ihminen vahvistuu ja sitä me tarvitsemme, mutta vahvistumista Kristuksessa Jeesuksessa. Joitakin ajatuksia kanssa. Tietysti tämä ajan henki, mutta sitten semmoinen luupumus ja väsymys ja kiusaus. Kiusaukset tähän maailman ajan henkeen ja maailmallisuuteen ja syntisyyteen ja on paljon houkutuksia, kiusauksia. Minä nähnyt ihan Jumalan lasten keskellä semmoista maailmallistumista ja asioiden hyväksymistä. Ja sitten tulee niin kuin vähän suruakin, mutta ei se ole sellaista, että nyt kauhean lakihenkiseksi heittäytyy ja vedetään turpaa Raamatulla niin, että korvat soi. He ovat sitten Jumalan rakkaus saisi uudestaan koskettaa ja niin kuin siellä on, että saataisiin tehdä ensimmäisiä tekoja. Jotakin tällaista, se ensirakkaus Kristukseen, Jeesukseen saisi tulla uudestaan meihin ja me saisimme syttyä siitä. Rakkaus laittaa liikkeelle, ei mikään suorittaminen ja väkisin yrittäminen vaan. Rakkaus laittaa liikkeelle. Ja kun rakkaus laittaa liikkeelle, niin sitten tapahtuu sellainen vallankumous, mikä Jumalan hengen synnyttämään aikaansaavaa. Ja siinä vaan sitten tapahtuu vaan se, että sinä rakastut uudelleen Jeesukseen, Kristukseen. Ja sitä toivon, että tämä aamupäivän kokous olisi semmoinen, että sinä lähdet hullaantuneena Kristukseen, Jeesukseen. Henki on saanut virittää sua ja tehdä palaviksi, kuolla sille omalle raarollisuudelle ja lihallisuudelle ja viheliäisyydelle ja kolkata vihana armo saa oikein uppoutua sinuun niin, että sinä olet puhdas kuin mikäkin, halleluja. Uppoutua niin kuin ankka, sanoi Matti pappi joskus aikana, että täytyy mennä kuin ankka sinne notkapohjaan, että tuntuu hyvältä sukeltaa, niin samalla lailla sukeltaa siihen Jumalan armoon. Siellä Paavalin ensimmäinen kirja Timoteus 4. luvussa kans vähän joitakin sellaisia ajatuksia, mitä Paula tuossa ja juonteellakin mä sanon, kun hyvin lämmitetään kokous, niin sitten kokous on hyvä silloin, kun on hyvät löydyt heitetty. Niin saadaan sitten tämmöistä, mutta jatkoa kuitenkin. Mutta henki sanoo selvästi, että tulevina aikoina
Monia luopuvat uskosta ja noudattavat villitseviä henkeä ja liivaajien oppia. Valhepuhujan ulkokultaisuuden vaikutuksesta, joiden oma tunto on poltinraudalla merkitty, jotka kieltävät menemästä naimisiin ja nauttimasta ruokia, mikä Jumala on luonut niiden nautittavaksi kiitoksella, jotka uskovat ja ovat tulleet totuuden tuntemaan. Sillä kaikki, mikä Jumala on luonut, on hyvää, eikä mikään ole hyljättävää, kun se kiitoksella vastaan otetaan. Sillä se pyhitetään Jumalan sanalla ja rukouksella. Jotenkin vaan näkee tämä ajan, että kaikista napistaa ja on semmoinen valtava kiittämättömyys ja ei ole sellaista niin kuin ennen aikoja oli, että kaikki semmoiset arvot ne halutaan romuttaa, kotiuskonto, isänmaa ja sitten Herran pelko puuttuu silmin edestä. Ja sitten on näitä virtauksia, monenlaisia virtauksia. Jeesus itse varoittaa, että lopun aikana tulee vääriä Kristuksia. On monenlaista evankeliumia, mutta niistä puuttuu Golgatan veren ääni. Puuttuu parannuksen sanoma ja jotakin sellaista, että tulee se synnin tunto. Vesitetään näin. Tarjotaan kyllä helppoja tietä ja siunauksen tietä, mutta kun sana sanoo, että pitää kieltää itsensä ja ottaa ristiä ja seurata Jeesusta. Ja sitten unohdetaan myöskin se kilvoittelu. Ollaan menty siihen kerran pelastettu, aina pelastettu, säällä väliin, mites täällä elät ja vaeltelet. Armo riittää ja kattaa kaiken. Mutta sana sanoo, että portti on ahdas. Meidän tulee valvoa ja rukoilla. Te juoksitte hyvin, kuka esti teitä olemasta totuudelle kuuliaisia. Siellä kattaaskirje 5.7. Tämä on myöskin sellainen huoli, mikä on noussut, että on juostu hyvin, mutta sitten kun totuus väliin satuttaa ja sitten kuitenkin sanotaan, että totuus tekee vapaaksi. Vapauttava totuus, yksi semmoinen ilonaihe, mitä mä olen huomannut, niin on tämä, että tunnoissaan jopa kun lankeaa ja lankeilevainen, joku haluaa käyttää semmoista sanaa nykyään, että on luonteen heikkoutta tai semmoista tapavaa, niin kuin törmätä huonoihin asioihin, mutta kyllä tuntoihin tarvitaan jotakin sellaista, että on vapaa. Että Jumalan pojan veri on saanut niin kuin huuhtoa ja pestä synnin. Kaikki se vikapyykin, mitä ihmisellä on. Niin jotakin tällaista on nähnyt, että ihmiset tunnustaa synnin syntinään. Ei me tarvitse selittää Jumalalle, kyllä sä Herra ymmärrät, kun mä olen heikko. Sitten verotaan siihen omaan lihan heikkouteen ja rajalaisuuteen. Sitä me toki olemme, ei meidän lihassa ole mitään hyvää. Raadollisia ja kaikkea löydämme itsestämme, mutta tämä, että tunnoissa on syntynyt se, että Herra, minä olen tehnyt syntiä sinua vastaan, taivasta vastaan ja ihmisiä vastaan. Ja ketä sitten milläkin tunnolla on, niin Jumalan henki on tuonut tämmöistä herätystä jo tähän maahan. Ja siitä iloitsen hengessäni, että nimitetään synti syntinään. Ja siihen se Jumalan pojan veri tulee. Ei selitellä. Ollaan rehellisiä Jumalalle. Että Herra, sinä näet ja tiedät. Ja on valtava armo, että me sisäistämme tällaisen asian, että seurakunnan kohdalla ei ole kynnystä, vaan sinne saa tulla raadollinen, heikko, syntinen ihminen vajavaisuuksineen ja heikkouksineen ja tuntea, että Jumalan pojan veri riittää. Se riittää. Se on se, mitä Jumalan kansa tarvitsee tänään. Totuutta, koska se vapauttaa ja ei ole siitä, että jotakin
syntiä ruvetaan suvaitsemaan ja hyväksymään, vaan siinä vaelluksen keskellä, kun kompastuu ja näkee sitä raadollisuutta, niin tulla sinne Golgatan verilähteelle. Sitä tarvitaan tänä päivänä. Nimittäin, kun tässä sanotaan, että henki selvästi sanoo, että tulevina aikoina monet luopuvat uskosta, niin jos lihan käsivallen toimitaan ja aletaan näyttämään, miten asiat on, niin on jo saanut matkalla turpaa monikin. Saatana syyttää ja omatunto syyttää, niin omatunnon pitääkin syyttää. Mutta se, että tuoda se Golgatan sanoma ja että veressä on valtava voima ja tehdä se niin sellaiseksi helpoksi tulla ihmisen kohtaamaan Jeesusta Kristusta. Sitä tämä kansa tarvitsee. Totuutta salaikumpaan saakka haluaa Herra. Kuka on heikko, etten minäkin olisi heikko? Kukin lankea, ettei se minua polttaisi. Paavali siellä toisessa korintolaiskirjassa. Kuka on heikko, ettenkö minä olisi heikko? Me ollaan heikkoja jokainen ja tunnetaan sitä alamittaisuutta ja kykenemättömyyttäkin. Mutta se, että toisen lankeaminen tai kompastuminen, niin polttaako se sinua? Tuleeko sisäiseen maailmaan tuommoinen, että Herra auta nyt, että se nousee tuolta, ettei se joudu saatanan pettämäksi ja vihollisen vangiksi, että auta Herra. Nimittäin, miksi tämä asia on mulle tärkeä tällä hetkellä, niin Raamattu puhuu siitä, että meidän pitää hoivata heikkouskoisia. Tuossa tuli, että vaikeista ajoista, kun puhuttiin, niin tuolla Paula tuossa luki sanankohdasta, että ihmiset menehtyvät pelätessään, mitä maanpiiriin kohtaa. Ja me ymmärrämme sen asian, että me elämme niitä aikoja, että on vaikeita aikoja, ja meitä puhdistetaan, mutta samalla meitä valmistetaan karitsan häihin. Ja kun meitä valmistetaan tuo suuri tapahtuma, niin on aikakausia tämän tästä, milloin koetaan vaikeita aikoja. Ja ymmärrämme, että Jumalalla on suunnitelma, mutta tämä, että polttaa täällä sisimmässä jotakin se. Jumala ei ole kutsunut meitä pelkoon, vaan rakkauteensa. Ja kun hän on kutsunut meitä rakkauteensa, niin hän haluaa myöskin antaa semmoista uskallusta ja ymmärrystä meille, että me luotamme Herraan kaikessa. Tapahtuu, mitä tapahtuu, niin meidän turvamme on ikiaikojen Jumala ja meitä kannattavat iankaikkiset käsivarret. Se on näin ja me luotamme siihen, että Herran käsissä ollaan, tapahtuu, mitä tapahtuu. Ylivaini oli vähän rohkeampi, halleluja, vaikka luoti kurisi. Mutta Jumalan henki vie meitä sellaisiin asioihin, että me pystymme samaistumaan niin kuin Paavali, ole mielistynyt heikkouteen, hätään ja vainoihin. Ja jos sinä olet rehellinen itsellesi, niin et ole. Kukaan nyt semmoisen on miehistynyt heikkouteen ja hätää ja vainoihin? Ei kukaan meistä. Mutta kun Kristus saa muotoa, hengen ihminen, joka täyttyy Jumalan hengellä ja on täysin tietoinen siitä, mikä on Jumalan hengestä syntynyt, on Jumalan hengen ja mikä on lihasta on lihan. Mutta hengen alueella pyhä henki nostattaa meidän lähemmäksi Kristusta Jeesusta. Halleluja. Ja Jumalan henki voi sanoa silloin, että minä olen mielistynyt heikkouteen ja hätään ja vainoihin.
Minkä takia? Koska me luemme Paavalin lailla kaiken roskaksi Kristuksen tuntemisen rinnalla. Ei tuska, ei ahdistus, ei henkivalta, ei mikään voi riistää isän kädestä, ei mikään. Sitten heikkous, koista hoiva, kaha. Kun tulee vaikeita aikoja, niin meillä pitää olla olkapää. On heikkouskoisia. Mutta jos me olemme kylmiä ja rakkaudettomia, eikä meillä ole empatia, eikä myötätuntoa, eikä olla rinnalla kulkijoita, niin miten me sitten voimme olla vaikeina aikoina olla toinen toistemme olkapää? Me tarvitsemme henkeenne jotakin sellaista uutta, tuoretta. Että Jumalan henki saa niin kuin virvoittaa meitä. Täällä Paavalin toisessa kirjeessä, Timoteuksen 3. luvussa. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tulevia vaikeita aikoja. Sillä ihmiset ovat silloin itserakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmille tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä, pettureita, väkivaltaa, pökkettä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Heissä on jumalaisuuden ulkopuoli, mutta he kiertävät sen voiman, sen kaltaista kartaa. Kieltävät Jumalan voiman. Minkä tähden? Halutaan vaalia syntiä ja halutaan semmoinen niin kuin helpompi oikopolku. Hengellä kuolettakaa lihan teot. Ilman pyhitystä kukaan ei ole näkevä Kristus, niin kuin Herra. Siis Jumalan henki tekee alati sitä työtä uudesti syntyneessä ihmisessä. Et sinä pysty itsensä pyhittäytymään. Sä voit kokeilla jotakin rituaaleja ja totea, pieleen meni. Mutta antaa lupa pyhälle hengelle toimia. Herra, minä olen tässä. Ja hänen jalkamaansa työtä jätä kesken, vaan hän vie se päätökseen. Vaikka savi kuinka vaikertaa ja valittaa Jumalalle, miksi minusta tällaisen teit, niin Herra tietää tasan tarkkaan, millaista tekoa ihminen on. Mutta hän synnyttää tänne henkeen valtavan kaipuun kohdata elävää Jumalaa. Me emme tyydy katselemaan sitä uskonnollisuutta ja kaikkea, mitä sieluvihollinen sanoo aikaa. Meidän henkeemme syntyy, että me katsele enää perkele pimeiden tekoja, vaan me nostamme katseemme, meidän vapautuksemme on lähellä, mutta me haluamme julistaa veren evankeliumia niin kauan kuin henki pihisee. Ihmiset ovat itserakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia, vanhemmille tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita. Tuo aika pistävä sana epähurskaita. Jumala auttakoon, kun me ollaan epähurskaita ihmisiä. Kun oma tämä kenttä jollakin tavalla on jotenkin vaan putsattu ja laitettu, ja kunhan mä saan vaan paistattaa jollakin tavalla ja omien mielipiteiden kanssa olla, niin kun, kyllä mä nämä tiedän ja aina oikeassa ja pätemisen tarve ja kaikkea sellaista, missä puuttuu, kun puuttuu tuo näky helvettiin menemistä sielusta. Ihmisistä tulee itsekkäitä. Ja se, mistä Herra on puhunut jo, muistaakseni, olisiko noin 5 vuotta sitten, jo ensimmäistä kertaa, kun koin, että tähän maahan tulee nälänhätä. Ja mä ajattelin, se on täysin sulla mahdottomuus. Ei tarvitse mennä kuin kauppaan ja kaupan ovet avautuu ja katsoa sinne vasemmalle ja oikealle, niin ihan mitä vaan löytyy. Ei voi niin kuin ymmärtää silloin, että millainen maahan
voi tulla nälänhätää, mutta nyt vähän sano ymmärrys tullut siihen, kun kaikki on järjettömän kallista. Ja nyt vielä näyttääkö tämä sähkön hinta näyttää olevan räjähdyksessä ja ruoan hinta ja polttoaineen hinta ja kaikki, niin tulee sitä pelkoa. Mutta jos me ollaan ahneita, että minulle kaikki, niin millain me huolehdimme niistä heikko-osaisista ja heikko-uskoisista vaikeina aikoina, jos meidän sydämessä on ollut ylpeyttä eikä ole tehty parannusta asioista. Yksi sellainen asia, mistä haluan muistuttaa, sinä et vie mitään täältä mukanasi taivaaseen, kun mennään karitsan häihin. Ne jää kaikki tänne. Ne jää sinne pahan vallan alaisuuteen ja mihin sitten jää. Kaikki jää tänne. Jumalan henki synnyttää meissä nyt kiintymystä Kristukseen, Jeesukseen ja hänen ylösnousemusvoimansa. Me olemme saaneet maistaa tulevan ajan voimia ja me tiedämme, mikä on hengellä täyttyminen. Jokainen uudesti syntynyt tiedostaa se, joka on saanut täyttyä pyhällä hengellä. Tästä maan vetovoimasta Jumalan henki on irrottamassa meitä, koska me emme olla lihamme puolesta olla valmiita tuonne taivaaseen. Sinne ei synti pääse. Sinne on vaan päässyt Jeesuksen veren kautta. Ja varokaa sellaista evankeliumia, joka julistat armo kattaa kaikkien, älä ole niin huolissasi. Sana kehottaa kilvoittelemaan. Me ollaan piskuinen lauma. Hän rakasti ensin. Sinun pitää kiintyä Jeesukseen. Sinun pitää rakastua uudelleen Jeesukseen. Sinun pitää nähdä se voima, mikä sinussa asuu. Kristuksen koko täyteys pyhässä hengessä sinussa. Muuten sinä kuulut siihen kastiin, että menehty perjätessään sitä, mitä maapiiriä kohtaa. Ja miten sinä voit olla turva ja tuki ja olkapää kellekään, jos sinä olet pelon alla, niin Kristus ei ole kutsunut. Jeesus on tullut heittämään tulta ja kuinka hän toivoi, että se tuli olisi jo syttynyt. Hän on tule Jumala, hän on pyhä vanhurskas Jumala. Ja jos tänne henkeen ei synny sellaista valtavaa kaipuuta tulla Herran läsnäoloon, niin voi meitä. Me ollaan niin lihallisia. Toimimme lihassa. Sen hedelmäkin on sen mukaista. Siellä hyvin tuttu ajatus roomalaiskirjeen 6. luvussa. Mitä siis sanomme? Onko meidän pysyttävä synnissä, että armo suureksi tulisi? Pois se, me jotka olemme kuolleet pois synnistä, kuinka me vielä eläisimme siinä? Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristuksen Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut? Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleesta isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Sitten täältä tämmöinen ajatus vielä. Tämä, että niin tekin pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävänä Kristuksessa Jeesuksessa. Älköön siis synti hallitko teidän kuolevaista ruumistanne niin, että olette kuuliaiset sen himoille. Älkää antako jäsenienne vääryyden jäseniksi synnille, vaan antakaa itsenne kuolleista eläväksi tulleenne Jumalalle ja jäsenenne vanhuskauden aseiksi Jumalalle. Lopun aikana kylmenee useimpien rakkaus.
Yksi sellainen asia, mikä mua on vaivannut ihan uskon elämässäkin. Jokaisella on pistinensä ja tästä, kun Raamattu kehoittaa meitä valvomaan ja tutkimaan ja tarkkailemaan, missä ajassa me elämme, niin mun heikkouteni jostakin määrin on ollut maallinen iskelmä musiikki. Jos mä annan sille valtaa ruokkia sisäistä maailmaani, niin minä olen sisäiseltä maailmaltaani levoton. Ei ole Kristuksen rauhaa, ei tasapainoa, vaan mieli on semmoinen hyvin levoton. Sitten kun on vähän tämmöinen melankoolinen jollakin tavalla ja sitten joku laulaa melankoolisen iskelmän ja voi että, kun se tuntuu lihassa hyvältä. Että voi tulla rajantaa, voi ainakaan mun rajantaa, kun täällä on sitten mitä murheit sitten. Ja näitä polkoja ottaa ollaan ja mitä kaikki nämä matit ja tepot, kyllä ne on niin ihania. Maailmassa ollessa mä olin vähän sellainen, että mua kiinnosti se rokettirolli ja punk-musiikki, koska se on sitä anarkiaa ja semmoista anarkismia semmoista. Ja sitten pää piti saada oikein kunnolla sekaisin vielä sitten. Ja aamulla sitten piti krapulassa herättää itsessään, eli musiikilla sitten voi kerta kaikkia. Mutta minkä takia mä tuon tämän esille, niin tuolla somen maailmassa mä näen, että uskovaiset lataavat sinne sivuille maallisia iskelmäjuttuja ja he kehuvat niiltä, kuin ihania ne on kappaleet on ja niitä tuodaan kirkkoihinkin, koska siinä lauletaan pappi sai taas kahvia juorakseen ja pilvet leijaili ja oli vähän aurinkoa ja vähän pilvistä ja puuttuu veren ääni puuttuu. Ja yhtenä päivänä, kun mä katsoin niitä joitakin päivityksiä, niin siellä oli useampi uskova, joka tykkää katsoa, onko se nyt Voice of the Vinland vai Vainelama, joku tämmöinen. Tämmöinen formaatti kuitenkin, kun sieltä nousee esille niin ihania iskelmiä ja kaikkea tällaista, niin mä uskallan sen tähden vähän moittia, koska mä tiedän, mikä henkisen takana on. Se saa levottomaksi. Minun rauhani, se minä annan teille, en minä anna niin kuin maailma antaa. Ja se rauha, mikä Kristus on antanut, niin se järkkyy täällä ja tulee levoton olo. Ja kun ruokit sitä oikein tarpeeksi, sitten huomaat, että jo seuraava vaihe voi olla, että missä se tanssit on. Tai hainko itsellä perjantai pulloon. Kyse on ruokkimisesta. Sama juttu se on television kanssa. Tämä suututtaa monta, mitä mä sanon. Mutta on niitä, että TV on minun paimeni, niin minulta mitään on kuullut. Minulla on kokemus tästäkin. Kun en ole katsonut televisiota, olen rukouksessa lukenut sanaa, mä olen unissaan alkanut näkemään Joosepin unia. Tarkoittaa sillä sitä, että kun mä syön sanaa ja ammennan ja viihdyn sanan äärellä, niin unet on sen mukaisia. Mutta jos mä katson vanhaa kettua ja rikossarjoa televisiosta, niin joku ajaa vaan unissaan takaa tai mä ajan jotakin takaa. Eli levottomuus on tullut sinne mun alitajuntaan, mikä vaikuttaa myöskin unimaailmaan. Se on niin kuin millä itseäsi ruokit. Ja nyt, jos joku ajattelee, että onpa se vanhanaikainen ja hyvin sen suvaitsematon ja hyvin se tuomitsee, niin sitten täytyy vaan rehellisesti sanoa, että hyvin olet lihas ruokkinut, koska hengen aistit eivät enää ole herrät. Sitä herkkyyttä tarvitaan, että meillä on semmoinen herkkyys Jumalan edessä ja Jumalan sanan edessä. Mistä sä sen tiedät? Tiedän, koska minä olen just se ääriö, mikä on ruokkinut lihaani televisiolla ja kaikella tuolla sonnalla.
mulla on kokemus siitä. Kuulit ja näet ihan oikein, tuommoisen kun se juttelu on tuommoinen uskovainen, että sinulla on ollut heikkous sanoin. Mulla on ollut heikkous tällä alueella, mutta sinulla on ollut heikkous jollakin muulla alueella. Ja jos väität muuta, niin sä olet täys fariseus. Hengellä kuolettakaa lihan teot. Annetaan lupa Jumalan hengen toimia meissä. Jumalan hengen synnyttää meissä intoa tehdä parannusta. Ja mikä on sen ihanampaa, kun vaeltaa tunto puhtaana Jumalan kasvojen edessä. Joku on verrannut siihen, kun sä oot tuolla maallisessa töissä, joku semmoinen työ, missä sä tulet hyvin likaiseksi. Ja sitten työpäivän jälkeen sä menet suihkuun, raikkaaseen suihkuun ja saa pestä kaikki pölyt pois. Niin sellaista se pitäisi olla meillä, että me haluamme päivittäin tulla verilähteelle. Mutta ei sitä syntiä sen kummemmin tuolla mun tunnolla ja sydämellä ole, mutta minä ainakin tykkään tulla polkata verilähteelle päivittäin. Päivittäin ja hetkittäin. Ette vielä ole verille asti tehneet vastarintaa siellä taistellessamme syntiä vastaan. Ollaanko me taisteltu syntiä vastaan? Aika voimakas ilmaisu tuossa hebrealaiskirjeen 12. luvussa. Ette vielä ole verille asti tehneet vastarintaa. Eli vastarintaa täytyy tehdä, vaikka joka lihassa kärsisi lakkaa synnistä, mutta sitä vastarintaa pitää tehdä hengen aseen. Yksi sellainen hyvä ajatus on aina se, että kun aloitamme päivän rukouksella, Herra, johdattaa, kun me rukoilemme, kuljemme. Meillä on silloin tuo rukouksen henki, kun me ollaan päätetty aloittaa jo päivä sillä, että Herran henki saa johdattaa tämän päivän kulun. Siitäkin muuten Herra vapauttaa sinun suorittamisesta ja yrittämisestä, kun sä aloitat päivän rukoilemme. Sä olet pyytänyt Jumalan johdatusta ja siunausta päivääsi, kun sä aloitat sen. Ja Jumalan henki johdattaa ja vie sua, kun sinä tosissaan olet toiminut näitä Herran johdata ja siunaa tämä päivä. Mulla nimittäin oli jossakin vaiheessa sellainen, että kun Herra on niin hyvä, niin kauhean tarve miellyttää Jumalaa. Ja kun siitä ei tullut yhtäkäsi mitään, tuli semmoinen, että mun täytyy ja mun täytyy. Todistaminenkin oli mun semmoinen, että mun täytyy suoriutua. Mutta Jumalan henki avaa niitä tilanteita, kun aamulla jo varustautuu rukouksiin. Pyytää siunausta alkavan päivän ja tapahtumin, niin Herra, kyllä siunaa ja johdattaa. Ilmestyskirjan 3. luvussa ja 11. Hyvin tärkeä jae meille. Minä tulen pian, pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunasi. Ja tähän sisältyy, että me valvomme. Valvomme. Pysymme hereillä. Emme olla niin kuin anneta lihan hallita meitä, vaan Jumalan henki saa johdattaa. Saatana tullut tappaa, varastaa ja tuhoa. Mitä se haluaa tänä päivänä? Se haluaa vielä ilon sinulta. Se haluaa tappaa sen ilon, minkä sä oot saanut Kristuksesta, Jeesuksesta. Vaivan näkö ei ole Herrassa turha. Se vähän, mitä sä oot vaivaa nähnyt ja tehnyt, niin kaiken se haluaa varastaa sinulta. Se haluaa vielä sen ilon, sen rauhan, sen levon. Siksi pitää olla myöskin välillä jyrkkä sanoissa, että Jeesus tulee vielä, täytyy pitää sitä kruunustakin, ettei kukaan varastaisi. Ettei sielu vihollinen pääse minkään kavalien juonten kautta viemään sitä, mitä sulla on uskottu. Ja sitä se mokoma pitää tavoittaa. Viedä Jumalan lasten keskeltä sitä iloa, lepoa, rauhaa, tasapainoa, kaikkea mitä meillä on Kristuksessa Jeesuksessa annettu.
Mutta tämä, että sinä tiedostat tämän, että viimeisinä aikoina, siis viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja, että sinä olet valmiudessa. Mä olen jossakin vaiheessa sanonut näinkin, että sanotaan hyvin varovasti, mutta ei ole pahitteeksi, jos sulla on siellä vaikka kuivaruokaa kaapissa. Hommaat semmoista, mistä tykkäät ja mistä sun puolisos tykkää, lapset tykkää. Semmoista, mikä säilyy. Tulee ne ajat, mitä millaiset ajat tahansa tulee, niin sulla ainakin on siellä kuivakaapissa jotakin syödä sitten, kun tarpeen tulee, tarvitset sitä. Vaikeita aikoja tulee. Mutta ennen kaikkea, että meidän fokuksemme keskittyy Kristukseen, Jeesukseen, eikä siihen, kuinka vaikeita ja hankalaa ja ahdistavaa on. Ja me ymmärrämme senkin, että meidän vapautuksemme on lähellä ja me saamme nostaa katseemme Jeesukseen, Kristukseen. Tällaisia ajatuksia, joita ei jäi pois vielä ja joita semmoista toimintaa en ajatellut tuoda, mutta uskon kuitenkin, että kun sana sanoo, kun suunnalla niin Herra sen täyttää. Se, mitä on tarkoitettu tälle seurakunnalle tänään, niin pitäkää se, mikä hyvä on. Kiitos Jeesus tästä hetkestä ja kiitos Herra, että me saamme mielessämme, tykönämme pyytää oikein Herra. Me haluamme uudistua sydämeltä ja ajatukselta ja mieleltämme ja kiitos Herra, että saamme tehdä niitä ensimmäisiä tekoja, rakastua uudelleen Herra. Oikein intohimoisesti, niin kuin joku on sanonut, että silloin kun intohimoisesti rakastuu, niin se on sellaista jotakin, mitä ei osaa sanoa. Mutta kun Jumalan henki saa synnyttää meissä se valtavan kaipuun ja janon. Herra, sä näet kuinka synti on myöskin haavoittanut. Ihmiset ovat rikkinäisiä. He haluaisivat joku avautua ja kertoa asioitakin, mutta tuntuu, että se tunto on jo niin mennyt, että miten näitä asioita oikein ripittää. Mutta se on tosiasia, mikä Jumalan poika tekee vapaaksi. Se on todella vapaa, Herra. Ja tunnoissa sulla alkaa soimaan se polkatan ihmeellinen ylistysvirsi, jonka Herran henki sun sydämelle, sun laskenut halleluja. Tuo polkatan veri, se puhuu anteeksiantamusta ja sinne saa tulla veri lähteelle tänään. Ja sun tuntosi on puhdas. Aamen.